No niin, hei kaikki ihmiset. No niin, tuli sellaista asiaa vaan, että aloitan nyt tekemään äänenliitot. Ja sitten jos te haluatte. Ja jos on vaikka liian hiljaisella ja te ette kuule. No ja sitten asia 2. Jos haluatte, että teen jotain arttia tai videota, tai haluatte uuteen sarjani jonkun hahmonne, niin pyytäkää ja sanokaa ihan kaikkia. En sinne ota, mutta kuitenkin. No niin, tämä oli tässä. I'm in love, it's a beautiful day. I'm in love, it's a beautiful way. I don't care what the weatherman say.